Rävikkävuoron saa Freemaxin Starre Pure Sub-Omi Tankki. Maara. Elikkä revikkavuoro saa tosiaan Freemaxin tekele Star Pure, elikkä Starre Pure ihan suomalaisittain. Tän tankin lähetti revikkaa varten heavengifts.com ja kyseessä on siis ihan sub-oomi tankki. Nothing fancy. Päältä täyttöne käyttää keraamisia vastuksia. Ihan peruskauraa. Niin kuin sanottua, nothing fancy sinällään. Mitä tästä? Heavengifts.com lähetti tosiaan tämän ja nyt pitäisi katsoa sitten, minkä näköinen laitos on kyseessä. Mennäänkö tuonne pöydän pintaan ja katsotaan. Tämä on hyvin yksiselitteinen ja aika simppeli laitos kaikin puolin. 25 milliä halkasia. Päältä täyttö. Rosterin värisenä. Toki saa käsittääkseni mustanakin, mutta meikäläiselle tää tuli rosterin värisenä ja ei tässä sen ihmeellisempää. Mennään pöydän pintaan ja katsotaan miltä näyttää Freemaxin Starre Pure. Elikkä alakerran kuvi. Okei. Elikkä Freemaxin tekele Starre Pure saapui heavengifts.com osoitteesta tämännäköisessä näpsäkässä buketissa ja vähän erikoisen muotoinen paketti kyseessä. Starre Pure tekstiä, omituinen muoto ja top refill, eli päältä täyttö, CCC coil, eli tänne joku Cotton Ceramic Hatchabirdy koili kyseessä ja niin edelleen. Kansi auki. Ja paljastuu itse aato. Varavastus ja kyseessä on tosiaan keraamisia vastuksia ja varavastuksen arvo on 0,5 ohmia, 20-50 wattia. Keraaminen ulkokuori sisällä pumpulia ja hapon kestävä lanka, eli 3,16 parallel vastus kyseessä, jos se nyt ihan väärin näe. Mutta hapon kestävä lanka joka tapauksessa, jotenka näitä molempia vastuksia, mitkä mukana tulee, niin voi lämmönsäätöpuolella myös ajalla valla komiasti. Ilma tulee vastuksen pohjan kautta ja niin edelleen. Ja katsotaan, tuleeko paketissa jotain muuta mukana. Tulee. Paralasi. Todella ovelasti pakattuna. Ja todella hieno ele. Käyttöohjetta. O-rengasta. Ja käyttöohjeesta tulee ilmi, että 4 milliä menee juissia koneeseen. Korkeutta 64,3 milliä. 25 milliä tosiaan paksuutta, eli
market on jo halkasi ja 0,25 ohminen ja 0,5 ohmiset vastukset tulee mukaan. Eli tässä oli valmiiksi asennettuna toi 0,25 ohminen vastus. Ja sisällysluettelo, tarinaa jos jonkinlaista. Hieno homma. Pistetään buketti sivuun ja tutkalaan itse tankkia. Otetaan vähän zoomia lähemmäksi. Näin. Eli rosterin värisenä, mun käsittääkseni tätä saa myös mustan värisenä. Pohjasta käsin CE-merkintää, älä heitä roskiin ja sarjanumeroa. Ja plussa pinni ja eriste siinä ympärillä. Päältäpäin nähdään, että on metallinen tippi, joka lähtee irti ja on vaihdettavissa mihinkä vaan tippii. Ja muovinen sisältäpäin ja rosteri tai metallinen ulkokuori tässä tipissä. Ja sitten on tämmöinen jäähdytyssäleikkö, mikä tulee tankin reunasta aika reilusti ylittäen ja tämmöinen matala tippi tulee niskaan. Sinällään aika hölmän näköinen, jos tähän korkean tipin lyö tuohon jäähdytyselementin niskaan, niin näyttää ehkä hieman hölmöltä. Mutta päältä täyttöönä tosiaan, eli tässä on tämmöiset nöölit, tässä tuolla nöölit, mistä pyörittää, niin saadaan slotit näkyviä, eli toisesta nesteet sisään ja toisesta slotista tulee ilmat ulos. Ja ilman syöttöhän tapahtuukin sitten tässä tankissa niin päältä käsin. Eli näin ikään. Ja tää on tämmönen portaaton, mutta tässä on stopparit. Stopparit joka tapauksessa, niin tää on kiinni, auki. Et vähän niin kuin erilainen supoimitankki kuin moni muu. Jotenka näin ollen tää on täysin vuotamaton tää tankki, että tankin yksi ruusu tulee heti ilmi tässä. Jos toi tippiosio on vähän risu, niin tää päältä täytty on sitten, tai tää vuotamattomuus on sitten se yksi ruusu tässä. Ja sitten pohjasta käsin, kun lähdetään noista nööleistä pyörittää ja avaan tätä, niin saadaan itse vastus ja tää pohjakorkki irti. Näin. Ja nyt pitäisi olla joku väline, millä havainnollistaa vähän ilman kulkua. Elikkä. Ilmat tulee ylhäältä käsin tuosta ja osuu tuohon höyryputkeen kylkeen ja tulee alas näistä kahdesta hahalosta. Tuolta tulee ja tuolta tulee ilmat. Ja ne tulee pohjakorkin juurellaan. Ottaisinko mä tämän vastuksen tästä pois, niin voisi näkyä vähän paremmin. Pohjakorkin juuressa näkyy kaksi hahaloa, sikäli mikäli näkyy. Ilma tulee tuolta sisään ja itse asiassa näitä hahaloja on neljä täällä, mutta täällä on pohjakorkin ihan täällä juuressa on hahalot, mistä ilma tulee sitten vastuksen läpi tosta reiästä ja vastukselle ja siitä höyryputkea pitkin sitten tuolta noin ylös suu tipin läpi. Eli pitkän matkan kulkee ilma tässä atossa ja tosiaan ilman kulku tekee ihan päältä käsin pohjalle ja sieltä vastuksen läpi ja höyryputken läpi ja
tipin läpi ja sitten vasta se asettuu suuhun, mutta suhteellisen mukavasti tuo maku tulee siitä huolimatta, vaikka se joutuu pitkän matkan kiertämään. Sitten lasihan vaihtuu ihan tätä päällykorkkia, tätä ilman syöttörinkulaa pyörittämällä, niin lähtee koko osasto irti ja lasi pois ja jää tää höyrykammio tänne ja höyryputki. Tää ei enää purkaudu tästä sen enempää, että siellä näkyy O-rengas tuolla ja sitä vasten tää lasi pureutuu sitten. Ja sorvataan tää nyt takaisin paikalleen ja katsotaan vastusta hiukan, että näin napsakasti, näpäkästi kiinni. Eli pohjakorkissa ei sinällään mitään ihmeellistä ole. Vastus on tosiaan keraaminen ulkokuori, joten tämä ei kuumene niin paljon kuin toinen rosterinen vastus, missä on rosterinen ulkokuori. Pikkireijät on melko isot ja niitä on 4 kappaletta, eli nesteen syöttö tapahtuu kyllä hienosti. Ja noin kaksi nesteen syöttö hahaloo reikää tuo massiivisen kokoiset, joten nesteen syötöstä tämä ei jää uupuun tämän laitteen käytännöllisyys ja toiminta. Mä oon tässä 0,025 vastustanut, lussuttanut muutaman päivän menee ja voitais laittaa toi vaihtovastus, mikä oli 0,5 ja katsoa kuinka tää höökii. Joo. 20-70 wattia oli tän 0,25 vastuksen tehoalue. Aika laaja skaala ja voin sanoa, että 20 wattilla ei mitään käyttöä. Sitten 0,5 ohminen 20-50 wattia. Ja ihan perinteisesti supuomitankki. Oottakaapas. Tää on vähän juissia tosta. Tää on meikäläisen valmistautuminen näihin revikoihin aina viimeisen päälle hienosti hoidettua. Elikkä uusi vastus otetaan käyttöön, niin kostutetaan vähän vastusta. Elikkä tapahtuu niin sanottu primerointi. Muutamia tippoja tänne vanulle ja vaikka noista kyljestäkin vähän kostutella näitä vastustajia. Näin ikee. Ja otetaan tää kanta pohjakorkki ja ihan ruupataan perinteisesti vastus kiinni silleen napakasti, ei hampaan tirvessä, mutta silleen napakasti ja näpsäkästi. Ja ei mitään muuta kuin pohjakorkki kiinni tankkiin ja napakasti ja näpsäkästi myös se kiinni. Sormet on ihan mähämässä jo. 4 milliä pitäisi mennä juissia koneeseen ja tässähän ei nesteen syöttökanavia tarvitse sulkea ja aukoa sen kummemmin, että ne on kiinteästi auki aina ja näin ole helpottaa käyttöä. Katsotaan, meikäläisellä on tässä 4 milliä juissia koneessa tai ruiskussa ja katsotaan, meneekö tänne 4 milliä tavara. Ruvetaan tuuppaan. Nyt 2 milliä mennyt. Kolme milliä mennyt. Just tasan 4, mutta kyllä on sitten niin piri pinnassa, että. No joo. Ehkä
ehkä toi 4 milliä, ehkä 3,9 voisi olla lähempänä totuutta, mutta voi sanoa, että 4 milliä käytännössä menee ja top cappi kiinni ja ilmaröyri auki ja muutama puhaukset sinne ja niin kuin nähdään, niin sieltä lähtee kuplaa nouseen, eli vikkaus lähti tapahtumaan saman tien. Melko väliä tämä ilmaröyri, mutta ei mikään ihan vapaasti hengittävä, jotenka ihan miellyttävän oloinen ilmankierto laitteessa. Mutta ei tästä Freemax Starre Puresta sen enempää mitään mainittavaa ja sanottavaa. Et mennään tuonne yläkertaan ja katsotaan kuinka Besseli höyryä ja mitä mieltä mä tästä on. Eli yläkerran kuvi. No niin. Eli tämän näköinen on tosiaan Freemaxin Starre Pure ja lykätään se tuohon sikeleen nokkaan ja 20-70 wattia oli tehoalue, millä tätä lähdetään tuuppaa. Koitetaan nyt kokeeksi 20 wattia, miltä kuinka tehotonta tämä 20 wattia, mutta kaikki röörit auki, kaikki kaksi. Ja 20 wattia ja katsotaan mitä veijari sano. Volttia. Käytännössä ei sano yhtään mitä. Mä en ymmärrä minkä takia tuossa lukee 20 wattia. Nostetaan 30 wattia. Näin. 30 wattia ja 3,9 volttia. Check it out. Aika vaisu vaan 30 wattilla. Toki kannattaa ton nesteiden imeytyä tuohon vastukselle ehkä 5-10 minuuttia, niin toi kerkee toi vastus kostuun pikkusen paremmin, mutta tämä on tämmönen hätähousu ja näin ollen se ei välttämättä ole kerinyt vielä imeytyä tuo neste. Mutta nostetaan 40 wattia. 40 wattia. Näin. 4,5 volttia. Nyt pitäisi jo puskia. No nyt rupeaa tuuppaa jo niinku höökiä. Maku tulee hienosti. Yllättävää. Maku tulee hienosti ja höyryntuotto on runsasta. 45 wattia. Katsotaan, alkaako lämpenee. Tää nimittäin on aika viileitä tää höyryviä. Ei lämpene höyry, mutta sinällään aika äänekäs toi äänekäs on, mutta höyryä puskee hienosti. Edetään ne täydet 50 wattia ja todetaan, että 5,2 volttia.
5,2 volttia on tota jännite ja nyt pitäisi ruveta lämpiäänkin. En lämpiämistä tiedä, mutta kyllä rupesi höyryä puskeen siihen malliin, että... Kyllähän tää puskee höyryä ihan miellyttävästi. Ihan positiivinen tankki tääkin, että tota... Kyllä vaan. Heaven Gifts tosiaan .com toimitti meikäläiselle tämän sekä toimitti myös tämmösen puketin. Eastock Mega, mutta en ymmärrä miksi toimittivat toisen tämmösen. Mähän tästä Revikan tein jo ja tää on keräämisellä vastuksella toimiva laitos myös tämä. Ja tota, maku tulee hienosti tossakin. Kyllä näissä keräämisissä vastuksissa, tai niinku näissä vastuksissa ja näissä laitteissa nyt, niin toi maku tulee hienosti. Ihan hienosti tulee tota, että sanotaan, että vertaa noihin Krixukseen ja Tornado Nanon keräämiseen vastukseen, niin nää kaksi veijaria pesee mennen tulle makumaailmassa. Että tota, kyllä mä uskallan suositella. Jos sä tykkää itse väännellä vastuksia ja näin edespäin, niin tää voi olla sulle sopiva laitos tää. Mutta Heaven Gifts lähetti tosiaan tän Eastock Megan, niin meikäläinen laittaa tän siihen 400 tilaajan arvontaan mukaan. Elikkä siinä on se Innokinin Coolfire 4 TC100 ja mä lyön tän siihen niskaan vielä. Elikkä kun 400 tilaajaa meikäläisen kanavalle tulee täyteen, niin tota, mä arvon tän tankin ja Innokinin Coolfire 4 ja näin ollen et tarvi muuta kuin juissia ja way to go. Tota, heavengifts.comilta tuolla Starre purella oli hintaa tuollainen 40 €, mutta toki Heaven Giftsillä tota, pätee myös nämä alekoodit. Kannattaa kokeilla tuommoista alekoodia. Nimenomaan kokeilla. Mä en tiedä, toimiiko tää kaikissa tapauksissa, mutta meikäläisellä on ainakin toiminut. Mä oon noita tilauksia laittanut tohon, niin tota, sillä putoaa 15% tilauksesta. Elikkä AHG15. Sillä kannattaa kokeilla. 15% on ihan hyvä tiputus hintaa. Mutta tota, tämmösiä jorinoita lauantai-iltaa. Ruusut ja risut. No, tossa tuli vähän ruusuja mainittuakin, että tota, vuotamaton tankki kyseessä, eli ehdoton ruusu. Ja maku tulee hienosti. Toinen ruusu, vara lasia, vara vastusta, kolmas ruusu. En mä tiedä. On tässä ruusuja. Että risuina ehkä toi tippiosasto, eli joudut ton jäähdytys tellingin, tota, toi on kiinteä tuossa topcapissa, jotenka siihen ei kauhean korkeata tippiä kannata ruuvata niskaan, tai tosta tulee aika koomisen näköinen sen jälkeen. Mutta tota, kiitoksia Heaven Giftsille, eli tuohon osoitteeseen, ja jatketaan lauantai-iltaa ja tota, todetaan vaan, että ihan hyvä laitos. Ihan hyvä laitos. Suomen maastahan tätä ei taida mun käsittääkseni saada mistään, jotenka jos haluat
Starre Puren, niin heavengifts.comista löytyy. Sen verran mainostellaan. Mutta tää oli tässä. Oli se sitten Starre Puren, oli se E-Stock, Mega, mikä tankki hyvänsä, niin kaikkein tärkeintä tässä on, että pysytään höyryissä ja pysytään kovana ja mennään täyttä höyryä päälle. Juurikin näin. Loppuhöyryä vain. Ei mitään. Palataan asia jossain vaiheessa, jollain muoto. Onko se sitten 400 tilaajan video vai mikä on, mutta panokset kovenee. Kiitos taas.